sen, että mä huomaa suka. Tärkein. Sukkakuivuri. Tää laitetaan kyllä tän. Kaikkee pientä. Toi kuulostaa. Kaikki palvelut, viinaa, internetti. Niin mitä sitä mies enää voi muuta tarvita? Kaikki löytyy. Puukko. Joo, tiukan paikan tulle voi sitten puukolla. Ja siinä kuultiin Modern Talking, You're My Heart, You're My Soul. Ja musiikit löytyy. Ja läpikäymistä ja mennään tammi- ja hyttysiä. Nimittäin tammikuun ja helmikuun. Teillä on täällä pikkusen hyttysiä. Listan ykkössijapit halussaan Ingo. Legendaaristakin legendaarisemmalla kappaleella Autiotalo. Ja se kuullaan aivan... Niin puhumattakaan siitä, että täältä löytyy myös Kaalia.